Oikein hyvää iltaa teille kaikille. En kyllä näe teistä ketään, eli mun nimeni on Esko. Tämä on mun nimeni viittomakielellä. Olin entinen Kuuravammaisten ammattikoulun yövahti 79-80, jostakin kumman syystä tämä näin tuli sitten minun viittomamerkikseni. No niin, mutta itse asiaan, ilmiöihin. Tämän illan teema on ilmiöt ja ajattelin puhua, tulee ensinnä kelloa paljon kuin minun puheaikaa ennen kuin revitään piuhat irti, ilmiöistä suurimmasta maailmankaikkeudesta ja miksi yleensä täällä maailmankaikkeudessa on ilmiöitä. Tässä on se syvällinen kysymys, ehkä kaikkein syvällisin kysymys, johon me emme tiedä vastausta, me kolmannet simpanssit. Mutta lähdetäänpä alusta. Pum! Siinä se oli alkuräjähdys. Maailmankaikkeus vaivautuu olemaan olemassa, kuten Stephen Hawking kuuluisasti kirjassaan Ajan lyhyt historia ihmetteli. Miksi? Sitä emme tiedä. Meidän teoriamme eivät yllä sinne saakka. Hawkingilla oli oma ajatuksensa, mutta ei sitäkään oikeastaan kukaan muu usko kuin Hawking hänen lähimmät ystävänsä. Ja hekin epäilevät hiljaisuudessa. Kyseessä ei ollut myöskään räjähdys. Alkuräjähdys on huonoin mahdollinen nimi ilmiölle. Maailmankaikkeus vain ilmestyi olemaan olemassa. Mutta sen jälkeen lyhyt maailmankaikkeuden historia, paljon lyhyempi, jos ette jaksa lukea Hawkingin ajan lyhyttä historiaa, 300 sivua. Nyt se tulee 3 minuutissa. Maailmankaikkeus vaivauduttaan olemaan olemassa, alkoi laajentua, jäähtyä, muuttaa yhä harvemmaksi ja harvemmaksi. Kun oli kulunut muutama 100 miljoonaa vuotta, ensimmäiset tähdet alkoivat loistaa taivaalla. Ne elivät, kuolivat, räjähtivät seuraavan sukupolven tähden, kolmannen ja niin edelleen. Ja nyt tähtien ympärillä alkoi ilmestyä pienenpientä roinaa, jota meillä on tapana sanoa planeetoiksi. Kun oli kulunut noin 9 miljardia vuotta kaiken alusta, 4,5 miljardia vuotta sitten, jälleen yksi uusi tähti syntyi meidän linnunradassamme, aurinko, ties kuinka monennen sukupolven pieni keltainen kääpiötähti. No ei se on ihan pieni, on vielä pienempiäkin, mutta ei se mikään jättiläinen ole. On miljoonia kertoja loistavampia, kirkkaampia aurinkoja. Aurinko syntyi auringon ympärillä olevasta romusta, jätteestä, ammoin kuolleiden tähtien ydintuhkasta. Siitä syntyi planeettoja. Tiedätte mitä tapahtuu. Tässä oli hyvä kuva, kun jättää siivouksen tekemättä. Villakoirat alkavat kasvaa siellä uhkaavaa vauhtia. Jättäkää viikkosiivous tekemättä. Saukaamme vaikka 10 miljoonaksi vuodeksi ja teillä on maapallon kokoinen villakoira. Sillä tavalla planeetat syntyivät nuoren auringon ympärille. Ja yhdellä planeetoista, 3. kivi auringosta, alkoi tapahtua vielä oudompia asioita. Sinne ilmestyi elämä. Emme tiedä millä tavalla. Voimme arvioida suunnilleen, että kun 4000 miljoonaa vuotta sitten, kun aurinkokunta oli asettunut paikalleen, maahan ei enää törmännyt liian suuria murikoita. Täällä saattoi olla, jos ei nyt ihan siedettävät olosuhteet, niin kuitenkin lämpötila alle 100 astetta, eikä koko ajan tarvinnut pelätä, että taivas tipahtaa niskaan. Silloin elämä ilmestyi tänne, Eeva, meidän kaikkien kantaäiti, molekyyli, joka teki kopion itsestään. Alussa oli Eeva eikä Aatami, niin kuin joissakin kirjoissa väitetään. Aatamit ilmestyvät maisemiin vasta noin 2 miljardia vuotta myöhemmin, sillä tavalla, millä yleensäkin urokset saa houkuteltua esiin huuhdelmalle, että olisi seksiä tarjolla. Suvullinen lisääntyminen keksittiin, se pisti lisää vauhtia asioihin, koska nyt jälkeläinen ei ollut enää äitinsä lähes tarkka kopio, kuten kloonauksessa, monistamisessa, pistokkaista versoamisessa on kyse, vaan se oli sekoitus 2 eri perimästä. Ja niin kuin tiedätte, lopputulos ei enää olekaan isän kopio eikä äidin kopio. Joskus se muistuttaa erehdyttävästi putkimiestä, mutta sekin pistää lisää vauhtia kehitykseen. Ja siitä se alkoi jatkuu uskomattomia käänteitä, joukkotuhoja, luonnonkatastrofeja, superjääkausia, jotka kenties peittivät lähes koko maapallon paksuun jääkuoreen. Elämä siellä sinnitteli hengissä, vaikka välillä 95% kaikista eliömuodoista kuoli sukupuuttoon syystä tai toisesta. On syytä muistuttaa teille kaikille luontoihmisille siellä joukossa, että luontoäiti ei ole mikään pullantuoksuinen äiskä, vaan todella häiriökäyttäytyvä sekakäyttäjä,
Jos olisi olemassa joku kosminen sossu, niin meidät olisi otettu huostaa jo kauan aikaa sitten. Niin vaarallinen paikka tämä maailma on, kun katsotaan, miten tällä elämä on pärjännyt. Mutta pärjännyt se kuitenkin on. 65 miljoonaa vuotta tapahtui viimeisin ikävä juttu, tai ehkä se oli mukava juttu, riippuu kenen kannalta katsoo. Ikävä dinosauruksille vähän liian iso kivi sattui törmäämään maapalloon. Yksi niistä jäänteistä, joka oli siellä hortoillut 4,5 miljardia vuotta aurinkokunnan synnystä. Nyt se törmäsi maapalloon, aiheutti totaalisen ekokatastrofin. Kaikki dinosaurukset, maapallon valtiaat kuolivat. Pienet rääpäleet sieltä puskista ryömivät esiin, katselivat hämmästyneenä maailmaa ydintalvesta selvittyään. Pienet päästäisen näköiset, rotan näköiset olennot, meidän kaikkien esivanhemmat. Sitten ne vetivät teepaidat päällensä, all this and brains too, nisäkkäiden aika oli alkanut. Taas pikakälaus eteenpäin. Joskus muutama, ehkä 5 miljoonaa vuotta sitten porukka apinoita hyppäsi alas puista jossakin Afrikasta, lähti savannille ja tuskin oli ehtinyt silmää räpäyttäen, kun olivat keksimässä kivikirveitä ja avaruusraketteja. Siinä maailmankaikkeuden lyhyt historia, aika tarkkaan 3 minuutissa. Mutta nyt teidän ei koskaan tarvitse lukea ajan lyhyttä historiaa. Mutta eihän tämä oikeastaan kerro vielä yhtään, mitä jos aletaan ajattelemaan asiaa. Tämä kertoi vain, mitä tapahtui. Mutta jos te vähän ruvetaan miettimään asioita, tässä kyllä joku nyt haiskahtaa aika pahasti. Nimittäin, miten näin saattoi käydä? Miten maailmankaikkeus saattoi kasvaa sitten yksinkertaista alusta yhä monimutkaisemmiksi ja monimutkaisemmiksi? Ja koska te näytätte siltä, että te olette oikein kyllä fiksuja ollaksenne tähtitieteen opiskelijoita, paitsi tietenkin Vornosen Tommi tuolla jossakin, niin mä otin maailmankaikkeuden tänne mukaan. Se on mulla täällä näin. Otetaanpa maailmankaikkeus esiin ja aletaanpa leikkimään sillä. Noin. Tuossa. Eilen illalla mä istuin tuolla viikkokämpillä ja mä rakensin maailmankaikkeudesta tämmöisen pienoismallin. Toivottavasti se ei ole mennyt rikki täällä. Maailmankaikkeudet särkyy niin helposti, ainakin huonosti rakennetut. Tässä tällainen hieno monimutkainen maailmankaikkeus. Mä oon aika ylpeä tästä, ei mene kuin 2 lasillista hyvää mallasviskiä. Täällä on puita, siellä katsotte tarkkaan lähellistä, että siellä on muutama puusta pudonnut apinakin, kaikennäköisiä ihmeitä. Tällainen tämä maailmankaikkeus on täynnä monimutkaisia rakenteita, ilmiöitä. Tätä me tutkitaan, kaikki tutkijat, tavalliset ihmiset ihmettelemme. Aina on jotain uutta, aina jotain yllättävää. Mutta, ja nyt tulee se suuri mutta. Maailmankaikkeus meni rikki. Näinhän tapahtuu elämässä. Aina kaikki näyttää menevän alamäkeen. Järjestys muuttuu epäjärjestykseksi. Otetaan kananmuna, leikitään kananmunalla, hupsis. Mä ajattelin ottaa tänne kananmunan, kun mä ajattelin, että sitten mä joudun itse varmaan se siivoamaan. Miten se nyt menikään? Kalle kustaa korkki, muniansa sorkki, munat meni rikki, Kalle kustaa ikki. Tämä puolituhma lastenloru. Näinhän se aina on. Kaikki näyttää menevän alaspäin. Jos mä haluan saada jotain aikaiseksi, jotain monimutkaisempaa, mun täytyy alkaa sitä itse rakentelemaan. Mä en ole oikein legopalikka-ekspertti näköjään. No nyt sehän jos kuitenkin. Aina hajoaa uudestaan. Eli miten maailmankaikkeus on saattanut tulla tämmöiseksi? Mistä kaikki tämä rakenne, kaikki tämä informaatio, kaikki tämä yllätyksellisyys on tullut? Täällä mulla on se mun lupaavani varhainen maailmankaikkeus. Näin. Kaiken näköistä. Totaalinen sekasotku. Tällainen oli maailmankaikkeus, erilaisia hiukkasia, protoneja, neutroneja, Higgsin bosoneja, ties mitä. Ja sitten se maailmankaikkeus alkoi vaan laajenemaan, leviämään. No miten tästä saadaan mitään rakenteita aikaiseksi? Tämä on se suuri syvällinen kysymys, johon me emme tiedä vastausta. Jos tämä legopalikka maailmankaikkeus olisi nyt oikea maailmankaikkeus, niin siellä sun täällä me havaitsisimme, että täällä alkavatkin palikat liittyä yhteen. Ilman, että niitä niin kuin tässä tapauksessa mun käteeni täällä kokoaa kasaan. Siellä sun täällä, sinne ilmestyy rakenteita, tähtiä, tanssiteattereita, pop-up-päiviä. Miten? Miksi? Mikä on se näkymätön käsi, joka tämän kaiken saa aikaiseksi? Palataanpa takaisin sinne ihan alkuun. Hyvästi maailmankaikkeus hetkeksi, sä oot tehnyt tehtäväsi.
Jos joku haluaa, saa sitten tulla leikkiin mun kanssa maailmankaikkeudella, kun tulee tämä väliaika. Tästä se lähti alussa. Maailmankaikkeus, kun se oli sekunnin miljoonasosan ikäinen, oli vain 3 palikoita. Oli kyllä muitakin palikoita, mutta niistä ei välittää, ne eivät kuulu tähän tarinaan, niin kuin Jenni Vartiainen laulaisi. Oli 3 kvarkkeja, kvarkkipuuroa, maailmankaikkeus kaikkialla, tasainen, ei mitään tähtiä, ei mitään rakenteita. Jos joku olisi käynyt katsomassa sitä maailmankaikkeutta, olisi näyttänyt täysin toivottomalta. Tuosta ei kyllä tule mitään. Toi on kyllä niin kuin jo kuolleena syntynyt, ei mikään pop-up maailmankaikkeus, vaikka ilmestyykö olemaan olemassa. Aivan turhaan. Mutta sitten maailmankaikkeus pelaa reilua peliä, se noudattaa omia sääntöjään. 2 kvarkkia löysi toisensa, 3. kvarkin. Aivan samalla tavalla kuin Matti ja Maija lyövät hynttyyt yhteen, niin tuloksena ei olekaan enää Matti plus Maija, vaan siinä on Möttösten perhe, joka on jotakin aivan eriä kuin Matti ja Maija yhdessä tai erikseen. Emergenssi, jotain uutta oli syntynyt. 3 kvarkkia liittyivät yhteen, ne eivät olleet enää 3 kvarkkia. Hiukkaset on kivempiä kuin ihmiset, tekee hommat yleensä 3. Se on protoni, se mistä meidät kaikki on tehty. Kas kummaa. Toiset 3 hiukkasta löysivät toisensa. Klik, klik, klik. Vähän erilainen kimppakiva. Mikäs tämä on? Herran aika, tässä on tullut neutroni. Tällä tavalla aine syntyi. Kvarkit liittyivät yhteen maailmankaikkeuden ensimmäisen sekunnin murto-osassa. Enää ei ollut kvarkkipuuroa, nyt oli protoni- ja neutronipuuroa. Miksi näin tapahtui? Miksi 3 kvarkkia löysi toisensa? Miksi juuri 3? Miksi ei 5 tai 17? Tai miksi eivät ne eläneet vaan poikamies- ja sinkkutyttöelämää koko ajan? Koska maailman lait ovat sellaisia, maailman määräykset ovat sellaisia. Ja aikanaan, kun oli kulunut hieman enemmän aikaa kuin maailmankaikkeus oli noin muutaman sekunnin ikäinen, 2 protonia, 2 vetyydintä, 2 neutronia löysivät toisensa, ne liittyivät yhteen. Ja mikä siitä tulikaan? Helium. Seuraava alkuaine. Ja niin edelleen ja edelleen. Maailmankaikkeuden lait ovat sellaisia, että paikallisesti jossakin järjestys kasvaa. Hiukkasilla on taipumus liittyä yhteen, muodostaa yhä pitempiä, kummallisempia ketjuja. Ja lopputulos ei olekaan enää edellisten summa, vaan jotain aivan uutta. Vaikkapa tällainen valkoinen palikka. Legossa valitettavasti tämä mötikkä ei muutu valkoiseksi palikaksi, mutta sovitaan, että tässä on helium, tässä on vety. Ja koko ajan tarina jatkuu. Yhä lisää monimutkaisuutta. Alkuräjähdys ei saanut enempää aikaiseksi, vain sitä vetyä ja heliumia, niitä 2 palikkaa. Mutta sekin oli jo askel eteenpäin siitä tylsästä kvarkkipuurosta. Sitten siellä sun täällä tasainen kaasu, jäähtyvä kaasu, alkoikin kasantua uudestaan läjäksi. Miksi? Koska senkin oli pakko totella kosmoksen omia luonnonlakeja, tässä tapauksessa gravitaatiota, vetovoimaa. Se yksinkertaisesti luhistui oman painonsa alla, tiivistyi, kuumeni. Aivan samalla tavalla, kun mä voin läimäyttää otsaani, mun otsani kuumenee, koska se energia siinä täytyy mennä jonnekin, se kuumentaa mun otsaa, ei pitänyt ihan noin lujaa lyödä. Kaasu kuumeni, siitä tuli tähti. Kaasulla ei ollut vaihtoehtoa, sen oli pakko järjestäytyä siellä, itse organisoitua. Syntyi tähti ja tähti on paljon monimutkaisempi kuin pelkkä kaasu avaruudessa. Tuolla observatoriossa monet kollegani ovat viettäneet koko ammattimaisen tähtitieteilijän elämänsä koittain ymmärtää, mitä aurinko tekee. Kaikki auringon aktiivisuus, magneettikentät, auringon pilkut, purkaukset ja niin edelleen. Koko ajan maailmankaikkeudessa järjestys kasvaa. Ja tähtien sisuksissa, siellä kuumassa, hiukkasella ei ollut muuta mahdollista kuin fuusioutua toisiinsa. Vedystä tuli heliumia, heliumista raskaampia alkuaineita, hiiltä, happea, typpeä, fosforia,
rikkiä, rautaa ja niin edelleen. Tällainen maailmankaikkeus alkoi syntyä. Täynnä palikoita ja vielä palikoita, jotka omien lakiensa mukaisesti liittyivät yhteen. Aina vain monimutkaisemmiksi ja monimutkaisemmassa kokonaisuudeksi. Maailmassa on rakennetta, maailma ei ole pelkkää kaaosta, pelkkää sotkua, koska luonnon lait ajavat hiukkaset löytämään toisensa, atomit muuttumaan molekyyleiksi, molekyylit yhä pitemmiksi ja pitemmiksi ketjuiksi. Tämä ei ole fantasiaa, me voimme nähdä tämän, kuinka tämä tapahtuu tähtien välisessä avaruudessa. Ammoin kuolleiden tähtien avaruuteen roiskauttamat palikat, raskaammat alkuaineet, siellä ne liittyvät yhteen. Siellä hiili harrastaa kimppakivaa kaikkien muiden atomien kanssa yhä pitempiä ja pitempiä ketjuja. Siellä syntyy jopa aminohappoja, niitä meidän perusrakenneaineita. Olisi houkutteleva ajatella, voisiko se syntyä jopa jotakin DNA:n tapaista, mutta sitä me emme pysty havaitsemaan aika nykyisillä menetelmillä. Monimutkaisuus kasvaa koko ajan. Yhä ihmeellisempi maailmankaikkeus. Maapallolla, kun se oli syntynyt, se oli täynnä kirjaimellisesti mannaa avaruudesta, monimutkaisia molekyylejä, ammoin kuolleiden tähtien ydintuhkaa. Muistakaa, että kaikki olette ydinjätettä. Tai jos ollaan ihan tarkkoja, miehet ovat ydinjätettä ja naiset ovat tähtipölyä. Sama juttu, ammoin kuolleiden tähtien sisuksista on kaikki tullut. Kun mä kaivan nenääni, joko ahtaampi siellä voisi nähdä siinä vaan pikkusen räkäklöntin. Mä näen siinä muinaisen jättiläistähden sisusta. Sieltä ne raskaammat atomit, hiili, typpi, happi, kaikki elämän raaka-aineet ovat tulleet. Monimutkaisuus kasvaa maapallolla yhä isommaksi ja isommaksi. Siitä syntyy se meidän maailmankaikkeutemme, siitä syntyvät elävät olennot, paitsi että mä rikoin just mun elävä olentoni. Siitä syntyy, tässä on se elämän ensimmäinen Eeva, molekyyli, joka teki sitten kopion itsestään. Ja sitten se oli menoa, nyt ollaan tässä näin. Maailma, koska se noudattaa lakejaan, maailmalla ei ollut muuta vaihtoehtoa sen jälkeen, kun se oli vaivautunut olemaan olemassa. Askel askeleelta, hiukkasten evoluutio, kvarkit eivät tule toimeen yksinä, nyt on pakko muodostaa 2 tai 3 kvarkin kimppa. Atomit eivät tule toimeen yksinään, muutamia jalokaasujen atomia lukuun ottamatta. Kun ne näkevät jossakin toiseen atomiin, ne syöksyvät sinne kimppuun niin kuin pahinkin saalista ja diskoiltana, muodostavat parisuhteita, eikä ainoastaan parisuhteita, vaan rypälesuhteita. Ja kehitys jatkuu tähdistä tähtien väliseen kaasuun, takaisin tähtiin, planeetoille, planeettojen pinnalla. Ja lopulta me olemme täällä näin ihmettelemässä maailmaa. Oliko tämä parempi tarina? Uskottavampi. Jos vähän ajattelet, niin tästäkin vielä puuttuu jotakin. Nimittäin miksi? Mikä ihmeen hinku niillä on vaikka sitten 3 kvarkilla? Klik, klik, klik. Pakkoko niiden on mennä ja muodostaa protoni? No pakko niiden on maailman lakien mukaan, niin kuin mä sanoin. Mutta mistä ne lait tulevat? Mähän vaan lykkään tässä vähän kauemmas sitä selityksestä. Miksi maailmankaikkeudessa on sellaiset lait, että maailmankaikkeus lähti laajenemaan eikä heti nyykähtänyt takaisin siihen alkutilaan ja todennut, että en mä tänään viitti? Miksi kvarkit löysivät toisensa? Miksi tähdet räjähtävät, eivätkä vaan luhistu mustiksi aukoiksi? Miksi? Koko tämä tarina, miksi me elämme tällaisessa maailmankaikkeudessa? Me ymmärrämme, kuinka rakenne kasvoi. Me ymmärrämme, miksi järjestys kasvaa siellä sun täällä, vaikka se muualla sitten väheneekin termodynamiikan pääsäännön entropian kasvun mukaan. Mutta paikallinen järjestyksen kasvu, rakenteiden kasvu, yllätyksen kasvu, yhä iloisempi ja iloisempi maailmankaikkeus. Mutta mistä ne lait tulivat? Mistä tulivat ne lait, jotka saavat tämän aikaiseksi? Yksi vaihtoehto on tietenkin se, että Jumala alussa napsautti metafyysisiä sormiaan, ja koska hän oli vähän paremmin sivistynyt kuin fysiikan peruskurssin käyneet opiskelija, niin hän osasi tehdä maailmankaikkeuden, säätää lait juuri sellaisiksi, että tulisi tapahtumaan näin. Että sillä vuosimiljardien mittaan hänen ei koko ajan itse tarvitsisi kääriä hihoja ylös ja alkaa tekemään mutkikkaampia ja mutkikkaampia molekyylejä ja lopulta eläviä olentojakin, vaan se tapahtuisi itsestään. Se on yksi mahdollinen vaihtoehto. Jos uskotte, niin kuin varmaan moni täällä uskoo, että Jumala on olemassa, tässä on paras mun tietämäni todistus siitä, että Jumala on todella olemassa. Koska hän on luonut meille maailmankaikkeuden, jossa rakenteen kasvu, monimutkaisuuden, iloisuuden, yllätyksellisyyden, ilmiöiden kasvu on mahdollista.
jonne ihminenkin voi ilmestyä. Me voimme helposti ajatella toisia maailmankaikkeuksia, jos on jokin asia, vaikkapa gravitaatiovakio, vetovoiman vahvuus olisi ollut hieman erilainen. Silloin kaikki tähdet luhistuisivatkin mustiksi aukoiksi, ja niistä nyt ei saisi paljon kivaa aikaiseksi, ei ainakaan TED-tapahtumia. Älkää kutsuko mustia aukkoja seuraavaan TEDiin. Onko toista vaihtoehtoa? No on tietysti. Ne jumalattomat tähtitieteilijät ja kosmologit, Enqvistin-Kari ja muut, miettivät, mitä muuta voisi olla. Kenties meidän maailmankaikkeutemme, tämä koko ihmeellinen suuri maailmankaikkeus, onkin vain yksi ainoa kupla multiversumissa meidän ajatukselle, mutta ei välttämättä matematiikalle käsittämättömässä kokonaisuudessa. Niin kuin hyvään samppanjalasiin, sinne ilmestyy tyhjästä kuplia, pop, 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 pop. Siinä on kuva multiversumista. Meidän maailmankaikkeut on vain yksi kupla siellä. Ja missä kuplassa me olemme? No tietenkin siinä, mikä on meille sopiva. Emme ole kuplassa, jossa kaikki tähdet luhistuvat mustiksi aukoiksi. Emme ole kuplassa, jossa luonnonalat ovat vähän erilaisia. Emme kuplassa, jossa vaikkapa ei ole aikaa ollenkaan, mikä olisi hyvin pitkäveteinen, mutta ihan mahdollinen vaihtoehto. Niin, mitä on tekeillä? Kuten juonnon alussa sanottiin, ei me kolmannet simpansit ihan vielä tiedetä tästä maailmasta kaikkea. Ymmärrämme maailman historian pääpiirteittäin, se mitä mä kerroin 3 minuutissa. Ymmärrämme, miten se historia on toteutunut, mitä kerroin seuraavassa 14 minuutissa ainakin toivottavasti suunnilleen. Mutta miksi? Se pohjimmainen kysymys. Mitä tällä oikein on tekeillä? Sitä me emme edelleenkään ymmärrä. Kiitoksia.